PC Nokian hyökkäykselle. Lapovic tulee screenaan ja Lapovicin toinen kolmonen ja pallo koriin. Sille tapahtui sellainen moka, mitä pointille harvoin tapahtuu. Mutta kuitenkin ajo. Marshall. Lokke tekee siinä palloskriin ja puolietäisyyden kakkonen. Palloskriin hyökkäys, Vincent Councilin kolmonen ohitte ja siitä vastahyökkäyksestä liike Nokialta puuttuu ja edelleen ja nyt Hammondsin vapaa kolmonen ja jättää pointin paikalla pallon. Ja taas oli Seagullsin sormet. Hyvän pallon liikkeen jälkeen. Jäi niin kovin yllättäen, pelataan tietenkin Lapovicin hyvä käsi. Limpu friistää siinä pallon. Ja Niskanen huonosti, erittäin huonosti. Miten pystytään pelaamaan? Council on ainoa alle 2-metrinen pelaaja. Marshallin kolmonen ja pallo koriin. Lokke, Abel ja Heinonen kolmonen. Hieno hyökkäys, hyvä pallon liike sisään ja Hammonds taistelee. Ja kolmannen hyökkäys, hyvä levypallo ja Jackson puolietäisyyden kakkonen ja siinähän Marshallilta Abelin harhautus. Vincent Council. Ja kolmonen. Heinonen hakee palloa ja Marshall tulee sitten 3 pisteen heittoon ja naulaa sen pohjaan. Sillä pallo. Dolenk. 5 sekuntia. Ohi Aapeli Alanen korkealta. Levy vielä otteluun. Bannerberg vastaa Hirvikoski. Heikko Bannerbergille hitaamman Dolenkin. Ja Seagull syökkää. Yksinkertaisella 1-1 hyökkäällä sinne metriin. Ja Kimi Heinonen kuittaa sen hyvin lyhyesti. Aksolla jo viimeisteli 3-3, niin nyt pisti sen 4-3 ja Jumppa Niskanen puolustaa Skaamoa. Pallo Korvaksläks vähän käytti käsiään ja siitä vielä pallo Council. Erittäin hyvin Seagullsilla 0. Jacksonilla pallo tulee 1-1. Ja huolella leijappi koriin. Alhaalta ylöspäin, kuten pitääkin. Ja taistelutilanne PC Nokialta. Teillä olisi pakko nyt tehdä kori tästä hyökkäyksestä. Hammondsin puolustaa, että aaristettu heitto ohi ja Councilin hieno torke. Oikein tehokas kumpaankaan suuntaan. Heitti siinä PC Nokian puolustus. Ja Skaamon kolmonen. Pohjaa.